Nyt ollaan Kangasalla Moutsian tien varressa ja ollaan tällaisessa pienessä patsaspuistossa. Antti Ahtiainen on täällä erään teoksensa kanssa, eli meillä on tässä tällainen kurki, niin kerropas, mistäs tämä oikein on tehty? No, tämä on tehty vanhasta ruokkijan ketjusta, mikä on poistettu käytöstä ja kaiken maailman rautaromusta, mitä on sattunut olemaan enimmäkseen vanhaa kuljetinkierukkaa ja ketjua. Eli onko tämä nyt tässä sitten se ruokintaketju, mistä sä puhuit? Tämä on sitä ruokintaketjua tämä. Eli se on ollut Kanalassa, ymmärsinkö oikein? Kanalan ruokkijan ketjua. Joo. Mistä sä sitä sitten aikanaan oot saanut? Tuolta naapurilta, kun naapuri poisti nämä ruokkijat ja hän oli hävittämässä pois näitä ja toi minulle nämä ketjut. Eli sä sait sitten isommankin määrän niitä? Ehkä puolisen kilometriä. Okei. No tätä kurkkea sä oot sitten hieman maalannut myös, että sillä on tämmönen pieni värityskin pinnassa. No, siihen on ruiskuteltu spraypullon loppuja, mitä on sattunut autotallin nurkista löytymään. Ei sen paremmin mitään, millään tarkoituksella muuta, kunhan siihen on ajettu loput maaliin. Ja kattilapäinen on tullut tästä otuksesta ja mennään kattoon sitten. Niin, mennään kattoon sitten. Täällä on vähän muitakin teoksia. Mennään tästä vähän matkaa tätä tienvartta eteenpäin. Tuolla on tuollainen kilpikonna vähän samantyyppisistä materiaaleista. Siinä on pata sillä kilpenä ja täällä on sitten tämmöisiä vähän sotilaallisempia hahmoja. Eli tässä on tämmöinen tykkimies. Ja sitten täältä löytyy tällainen traktorikuljettaja, jonka varmaan aika monet tästä ohi ajaneet on kyllä huomanneetkin. Eli tämän näköinen kaveri. Ja mennään taas ihan lähelle kurkkaamaan, että mitäs tässä sitten on materiaalina käytetty. No, tässä on käytöstä poistetun vanhan niittokoneen, hevosvetoisen niittokoneen pyörät. Sitten siinä on jauhesammutin. Haravakoneen hammasrattaita ja ukko on tehty ruokkien ketjusta, kattilasta on tehty kypäräpäähän ja vanha kanavan puhallin ja betonimyllyn vanhoja suojakuoria. Ja etupyörät sitten näyttävät tämmöisen ketjuharvakoneen hammasrattaita. Antti Ahtiainen, minkä verran ihmiset pysähtelee tässä katsomassa näitä sun teoksia? No, jonkun verran olen huomannut, että on autoja pysähdellyt tässä kesän mittaan. Tämmöisiä satunnaisia ohikulkijoita.